Eli rakkaat ystävät, te jotka olette kokeneet kaiken, ennen kaikkea näiden Back to the 60s tapahtumien ja ristelyjen suhteen, antakaa minulle armoa, minä olen juniori! Joo. Mutta, hyvät naiset ja herrat, tää bändi on ehkä paras aloitus, mitä mulle olisi voinut tapahtua. Nimittäin. Mitä täällä on? Jaa. Siis mikään ei ole muuttunut vuodesta 1961, nimittäin jätkät täällä katselevat mimmejä edelleen. 50 vuotta hei Rautalangan historia vuosi 63. Vuonna 63, niin justiin, ansaitsee aplodit. Vuonna 63 muuten Jane Mansfield-niminen povitähti, kun katselette kerran Kimmoja. Hän esiintyi Suomessa, muistaakseni ruotsalaisessa teatterissa. Ja Lyndon B. Johnson, silloin vielä USA:n varapresidentti, hän käväisi Suomessa vuonna 1963. Ja ei ihan noihin aikoihin, mutta melkein. Kokoonpano, joka ei nyt ole ihan tää sama, mutta joka tapauksessa mulla on omakohtaista kokemusta. Sori, että mä puhun näin kauan, kun on pakko kertoa tää tarina, koska mä en koskaan saanut kertoa tää. Nimittäin, The Scaffold 1960-luvun alussa treenasi minun isoisäni omistamassa kellarihuoneistossa Merimiehen kadulla, ja tää on totta. Isoisäni rakasti musiikkia, mut hei, nyt katsotaan kokoonpano. Täällä vasemmalla Harry Berryholm! Ihan mielettömän tää tuolla. Tää vierainen heppu tässä on, tän kanssa me ollaan käyty paljon juttuja lävitse, mut en kerro niistä yhtäkään, nimittäin hän on Krister Kikke Berryholm! Tää uskomattoman hieno partasuuko takana. Edelleen, niin, naisten suuri suosikki. Hän on nimittäin Kari Kuivalainen. Yes. Kari, anna näiden vanhempien kestä katsella näitä leidejä. Nää ei kuulu ollenkaan sulle. Sä oot väärältä risteen. Niin. Jos mä oon juniori, niin Kuivalainen on ihan juniori. Hyvät naiset ja herrat, täällä oikealla. Hänen nimensä on Arto Vilkko. Ja nyt sitten pannaan jalalla koreasti, nimittäin tämä bändi on The Scaffolds!